Vähän niin kuin kiven päällä. Kiven päällä. 343 DL diesel. Mikä? 343. Onks tässä se ove auki? Ei sitä. Ei lähe, on lukossa. Mikä Volvo täällä? Joo. Oikein lähtee sanoa. Mä lähden katsomaan. Siinä olisi korttina. Tää huutonettiin. Huutonettiin nää kaikki myyntiin. Saakohan tätä auki? Pari hyvää peliä. Ootas. Perkele, nää on jumissa. Mietin, jos ne on parikymmentä vuotta siinä ollut, niin Niin. ei ehkä lähde auki. Harmi. Harmi. Karmisparten kirja. Mitä? Ne on hyvin ottanut vähän kasvusta alustoa takaluukku. Lahti lukee vielä takana. Lahti. Minkä firman tää? En tiedä. Saiko tän auki? Hui. Siinä on jotain lukenut, mutta ei siinä oikein saa selvää. Siellä on muuten ikkuna auki, pääsee vähän. No siinä. Vanhemman muutama olutpullo. 40 puolen lukee. Ei se ole mitään selvää. Se numeroit rautaa. 10. On se vähän mittaristo on hieno. Paljon mittarit lukenut. Tää siinä? 100-120 on siinä. 100-120. Oot korttina. Tästä nyt on jo saatava ovi auki. Vittu. Ei ne vittu nousuttu niin saatana ruostaa varmaan. Ei se voi olla. Marina Koupe. Ei se voi olla. Näetkö? Mikä? Morris Marina Koupe. Huhhuh. Siinä on kyllä semmonen urheilu, että huhhuh. Morris Marin. No tää nyt on jo. Oi kato! Lähti vielä auki. Onko siellä se maski vai mikä siinä? Mikä? Etumaski. Ratti ainakin puuttuu. Etumaski. Haluatko mennä istua? Missä? Ne vaan. Ei tää ei oo hyvä, kun tässä ei ratti. Niin, se on vähän. Se on hyvä. Häh? Mikä tää oli? Mazda 8. Ei mut tuolla on. Tuolla on joku. Joo, mennään sinne. Mazda 800. LVI tukkuli. Audi. Audi. Mistä sä sen katsoit? Siinä vittu kun siinä vasemmassa reunassa on Audi. Niin on muuten. Vanha Audi. Ei mistään sanon paremmin. Hilvetti. Siinä sais kyllä oven auki. Erkele kun täällä ei kauheasti uskalti jo mitä tää on vastassa. Joo, ainakin siellä on. Hyi. Onko siellä 4 Audi liikkeellä? On siinä. Audihan se. Mä saan enää ovea kiinni. Audi. Audi. Vanha Audi tämäkin. Saaks tännekin kurkattua? Saa. Tääkin näyttää ihan mukavalta. Tää tuoksuukin vielä ihan autot kuule sisään. Tuohan haistele. No tuoksuu vähän niinku moni auto tuoksuu tuolta sisältä. Joo, oli. Sitten tässä on joku, mikä tää? On vähän kans takaperä ilmassa.
3. Tääkin on auki. Tää on samalla kuin tuo toinen. Onko? Kiva. Hippipussi. Niin on hippipussi vähän päässyt hipahtamaan suoraan sanottu. Mikäs tähän? En tiedä, mutta aika käheä. Tää on vähän tämmönen... Tää on joku jenki. Onko? Niin on ainakin kun mittaria katsoo. Rampler. Kuten huomaamme, Ramplerissa on hyvin ekologinen moottori. Hyvin luontoystävällinen. Vähän kuluttava. Täällä on vähän aurinko paistaa mukavasti. Perkele. Ei oikein. Kato perkele, kahva jää käteen. Ei se oikein sitten ei se oikein enää sitten aukea varmaan. Tää oli just se auto, mikä on. No, pikkasen tosta. Näkee kellautaa. Vähän kähempi kuin Nikon merkki. No on kyllä joo. Tää on niinku jo... Tää on semmonen mese, että... Kun se olisi kunnossa, niin jopa... Eräs Pasikin saattais tykätä. Hyvä kunnossa. Joo, mutta ei varmaan lähde auki tämäkin. Kato, lähtee se. Lähtee se kun vähän aukosi. Mikä se, onko siellä tuuli? Joku takalasi, mikä se lasissa on sisään? On tuossa taksa-autosta. Ei. Joo. Taunu. Siinä on taunus. Taunuskin on parhaat päivässä nähdä. Mikäs tää on tää kalliokiipiä tää? Se on aika komeasti ajettu sinne. Mikä? Rampleri. Rampleri sekin. Nyt pitäis päästä vähän rampleria kattoo. Täällä on K-puolto, M-tähtinen KY, jääraappi. Mikä? Oho. Se on vähän... Saisko siinä to? Ei saa. Perkele. Joo. Mini on päässyt vähän korokkeelle niin sanotusti. Nils Master. Lähteekö tääkin auki? Tossa, hui. No, välillä vähän, että mitä se tulee vastaan. Aika käheä ratti kyllä. No nyt se menee kiinni. Siinä on joku, no siinä on Saabin GL. Eikö se tiedä mikä toi on? Se on Subaru, samalla eikä toi mitään. Subaru. Siinä on kans hyvä tommonen ekologinen maalipinti. Mikä tää? En tiedä, mutta 96 on ollut vielä rekisterissä. Subaru. Subaru sekin. Se on. Oi. Siinä on vähän vaikea nyt kyllä päästä. Eikö täällä ollut enemmänkin hyömää? Vittu, mikä tää? Ettei tää oo se. Mikä tää on? Vittu toi on korona vai mikä se on? Tää on varmaan korona. Kun ei pääse tonne hyppiin tonne Opeli. Onko kade? Taitaa olla joku, en mä tiedä, kadetti. Voi olla. Siinä Opelin merkki. Siinä on Opelin merkki kyllä. On muu ollut. Opeli. Kadettihan se, siellähän se lukee selvästi. Vielä sinä aikana kun kadettikin oli ihan siisti näkö. Joo, se on. Siihenkö ne loppu? Siinä. Yksi Fiesta, mutta ei nyt sitä ole.